mulla on kuulunut kyllä erityisesti tässä jutussa korkkareilla kävelyä, feminiinisten piirteiden haltuun ottamista. Älyttömän nopeita pukuvaihtoja. Tämä on myös siitä ihan erityinen musikaali, että mä saan vaihtaa tosi nopeasti vaatteita lavalla ja lavan toisella puolella. Mulla oli ehkä eniten sellaista lauluvalmistautumista. Tässä on Julilla ihan hirveän niin kuin iso range, että mikä on matalin ja korkein sävel, niin sitä on vähän pitänyt prepata itselleen.